kun on päästy hyvään vauhtiin näiden videoiden teossa täällä kotistudiolla, niin ajattelin, että heti vaan uutta tuuttiin ja pistetään sitten YouTubeen vaikka vähän päivää myöhemmin, ettei nyt joka päivä uutta videota tuu. Tänään ajattelin pari sanaa puhua noista mun pitämistä blogiteksteistä. Olen tosiaan vuodesta 2007 pitänyt oikeastaan yhtä jaksoisesti ilman sen suurempaa taukoa. 2014, kun aloitin sosiaalityöntekijän työt, niin hetkeksi ajattelin lopettaa. Ajattelin, että se ei ehkä ole hyvä työn kannalta, mutta sitten totesin, että kirjoitanpa kuitenkin blogia edelleenkin. Se on tavoitteena Mielekäs elämä nimeltään. Ja sitten tämä kakkososa on tavoitteena Mielekäs elämä kakkonen. Se teksti tulee semmoista, kun joskus aikoinaan alkiopistolla opiskelin ja siinä tehtiin oppilastyönä semmoista yhtä lehteä, jonka nimi oli tavoitteena Mielekäs elämä. Ilmeisesti se oli joku mielenterveysalan joku julkaisu. Mä tein yhden jutun siihen ja se tuntui se sana tai tämmöinen niin kuin sanayhdistelmä ihan hyvältä, niin otin sen sitten oman blogitekstini nimeksi siinä vaiheessa ja en ole aiheelliseksi nähnyt muuttaa. Blogitekstejä julkaisen tätä nykyään niin kerran viikossa, yleensä sunnuntaisin. Pistän sen sitten Facebookiin, jakoon välillä Twitteriin ja Instagramissakin vähän mainostan. Blogien kulta-aika kyllä on jo ohi. Muistan silloin kun aloittelin, niin siellä oli kyllä paljon kommentoijia ja siellä oli lukiotakin. Sieltä pystyi sieltä Blogspotin kautta katsomaan, niin parisen sataa enimmillään. Nykyään ehkä joku 50, jos on joku SM-kisa tai joku, niin saattaa sadassa käydä. Mutta kommenttia ei hirveästi ole tullut, ei se sinänsä ole ehkä haittaa, eikä sellaista niin kuin vuorovaikutteista noin muutenkaan ole. Itseä varten se on vähän tämmöistä niin kuin treenipäiväkirja fiilisten ylös kirjoittamista. Ja olen niin kuin tykännyt sitä pitää ja ehkä jatkossakin tuotan tätä tekstiä säännöllisesti. Voitte käydä katsomassa sieltä, jos niin kuin haluatte, laitan tähän loppuun linkin. Tuosta lähtien oikeastaan tehnyt, niin on niitä blogitekstejä sitten paperille, eli blogikirjoja teetättänyt. Ja niitä sitten on ilmestynyt jo aika monta. Tässä on ykkösosa, voiko vähän omistava olla onnellinen tällä nimellä. Näitä tosiaan on tullut aika paljon tiuhaan tahtiin. Toinen on sitten tavoitteena Mielekäs elämä 2, kakkosblogikirja. Tässäkin on sivuja 400 kappaletta. Silloin melkein päivittäin. Silloin kun 2008-2090 noin, niin vielä useammin. Eli melkein päivittäin kirjoittelin tätä tekstiä, tuli melkein kirja per vuosi. Sitten jatkoin kolmas kirja. Tässä on vuodet 2011 ja 2012. Täällä on erilaisia reissuja ja mitä on tehnyt. Juoksuleirejä, kisaraporttia ja tämmöistä sen perusharjoittelun lisäksi. Ja sitten neljäskin kirja on ilmestynyt, Onni löytyi Haapaniemestä, eli kun tapasin vaimoni Hannen, niin silloin tämmöisen otsikon keksin ja vuosi oli 2014 silloin. Silloin vähän niin kuin tämän totisemman harjoittelun tai juoksun, ainakin jollakin tavalla lopetin, tuli semmoinen sitkeä pakaravaiva SI-nivelen alueella ja tuntui sillä hetkellä, että se ei enää niin kuin tule ikinä kuntoon ja ei tämmöistä täyspäiväistä harjoittelua kestä. Tuli aika hyvään kuntoon ja se nivel ei ole enää vaivannut ja juoksu on jatkunut edelleenkin, mutta ehkä se kovin panostus sitten harjoituksellisesti päättyi 2014 vuoteen, kun valmistuin sosiaalityöntekijäksi ja menin Jyväskylän kaupungille töihin.
ja sain viran ja semmoista normaalia 40 tunnin 37,5 tunnista viikkoa rupesin tekemään, niin vähän sitä aikaakin harjoittelulle oli vähemmin. Ja sitten tosiaan Anne elämässä myös, niin vähän muitakin juttuja. Mutta blogin kirjoittaminen jatkuu ja tässä on vielä vuodet 14-17 yhteen blogikirjaan. Tämä on se tuorein tehty. 2017 vuodestakin on kyllä aikaa, että kohta se viideskin kirja voisi olla ajankohtaista ilmoittaa. Ja tämä tosiaan päättyy 2017 vuoteen. En tiedä, näkyykö tässä joulukuu 2017. Aikalla viimeisiä silloin vietiin. Jonkin verran tänne on näitä kuviakin laittanut. Tosiaan ihan itse. Okei, se näissä maratonistakin juttua ja näin pois. Mutta sen ihan itseänikin varten näitä blogikirjoja tehnyt. Jos se sitten netistä häviää nämä sähköisessä muodossa olevat tekstit, niin sitten ainakin on paperilla. Joskus vitsinä sanoo, että nämä pitäisi sinne pankin tallelokeroon viedä. En nyt tiedä, onko niin arvokkaita, mutta itseäni varten on tehnyt ja silleen niin kuin on näitä tärkeänä pitänyt. Blogitekstien kirjoittamisen ohella olen sitten aloitellut sitä YouTube-kanavaa pitämään ilmeisesti aika varhaan, joskus 2008 jo. Aika vähän sitten videoita silloin alkuvuosina tuli, kun enempi näitä blogikirjoja, tekstejä tein. Nykyään vähän ahkerammin sitten YouTube-kanavaa päivitään. Osittain samaa, mutta kuitenkin vähän eri hommaa tai eri asiaa. Olen pitkään ajatellut, että olisi hyvä kyllä jotenkin linkittää toisinsa näitä blogitekstejä, sitten YouTube-videoita, niin tällä videolla ainakin yritän vähän niin kuin linkittää näitä. Ja tosiaan ne on siellä vapaasti luettavissa ainakin ne 2014 vuodesta eteenpäin, jos kiinnostaa. Siinä on aina perustreeniviikko, noin yksi viikko ja sitten siinä on vähän fiiliksiä ja sitten jos on videota saanut siinä aikana tehtyä, niin sitten on se videokin sitten upottanut siihen blogitekstiin mukaan. Jos jollakin tavalla kiinnostuit asiasta tämän videon, kun olet nähnyt, niin voit käydä YouTube-kanavalla kommentoimassa. Voit myös kaverille vihjasta, että Iika pitää blogia. Hänkin voi sitten löytää näitä jollakin nykyisin, ainakin itse kun on 40, niin jollakin veteraanille voisi olla harjoittelu, ehkä jotakin vinkkiä. Jokin vinkkiä otan itsekin vastaan, jos jollakin on antaa. Mutta muuten pystyy sitä kautta ainakin näihin juoksupuolen juttuihin niin perehtymään, käymällä lukemassa näitä blogitekstejä. Mulla ei tässä vaiheessa tämän asian tiimoilta kummempaa, että jos tykkäsit, niin paina peukkua YouTube-kanavalle. Jos tykkäät blogitekstistä, niin käy lukaisemassa. Ja palautetta voi aina antaa positiivista mielellään. Ei muuta kuin hyvää syksyn jatkoa kaikille. Moro!